ensinnäkin kapellimestarille, joka oli kirjoittanut noin korkealle, että tyttöjen laulu ei vihlo niin pahasti suonikohjusta. On niin paljon ollut kaikennäköistä laulua ja musiikkiesitystä tässä, että minä en viitsi siihen sortua. Sanon vaan, niin kuin edes mennyt ystäväni, lämmin ystäväni, nyt jo kylmenemään päin. Tässä seison, enkä muuta viikki. Galileo Galilei. Oh yeah. Moi, älä viita sinne. Haluaisin, on tullut kaikennäköistä tehtyä, haluaisin paljastaa teille erään aluevaltauksen, yhteen aivan uuden aluevaltauksen, eli taikatemput, jonka tulen päättämään tämän taikatemppuesityksen toiseen aluevaltaukseen, joka on semmoinen taitovoimisto. Tulee tässä, okei. Okay. Joo, piano saa vaikka. Tulee tässä tämmönen tötterö. Sitä lukee työpaikat. Se on sattuma. Kaljapullo. Laita sen turvasäilöön. Siellä ei kukaan pitkään aikaa käynytkään. Teen tästä lehdestä käten käänteessä tämmösen hyvin siistin. Truutan. Nyt ei tule kauhean siistiä, mutta välttää. Pidetään ruutta oikeassa kädessä. Otetaan kaljapullo turvasäilöstä pois ja annetaan tämä täysin hyötytön ja temppuun millään tavalla kuulumaton truutta muijalle. Ja pidetään kaljat naamaan. Kidap. Sitten se taitovoimistelu. Kuolon hyppy. Tätä ei ole. Kiitos. Sami, anna palaa. Tätä ei ole tehty maailmassa kuin yhteen kertaan. Sekin jätkä levisi täysin. Sanoisin tälle katsomaan osastolle, joka istuu siinä siivessä, että jos teillä on sateenvarjoa tai jotain nuttua mukana, peitelkää vähän itseään ja arvoja paikkaa, koska tässä voi roiskua. Kuolo hyppy. My lord. Askelmerkit.
Annetaan vielä kerran aplodit Marita Nordberg, Marjatta Raita, Hannele Lauri sekä Vesa-Matti Lauri.